Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Nyt on Ali myrkyllykännyt. On, mutta saadaan lomaa. Oikein huonosti. Ei me päästä naisten vankilaan. No ei, mutta voihan hän soittaa sen. Niin. Tervetuloa. Nyt mä en tiedä, kun nykyään ei ole vankilanjohtaja eikä mitään aluejohtaja. Saat itse kertoa, mikä Kaisa Tammi on meillä vieraana. Mikä sun virallinen titteli nyt on? No mä oon Hämeenlinnan rikosseuraamuskeskuksen johtaja. Okei. No niin. Eli se on joku niinku tämmönen entinen aluejohtajavirka vai? No, meillä on niitä käydään niitä alueita. Ei. Joo, se on nyt koko rise pistetty uuteen pakettiin, just. Niinku johtaminen. Ja mähän oon pitkään ollut vankilanjohtaja ja sit mä oon vielä pidempään ollut vankilassa töissä. Ja niiltä jäljiltä mä nyt sit kattelen tavallaan sen Hämeenlinnan seudun vankiloiden sekä yhdyskuntaseuraamustoimiston perään. Ja sit mulla on niinku erityistehtävä vielä niin, että mä kattelen myös koko ylipäätään koko valtakunnassa vankiloissa tehtävän naistyön perään. Okei. Mutta lähdetään ihan tuosta. Meillä on samat juuret periaatteessa, vaikkei sama aikaan. Niin mä olin ekan kerran vankilassa, kun Keijo Roosberg voitti F1:stä maailmanmestaruuden 82. Ja virsikirjaan tuli Herra kädelläsi. 82, niin tämmöinen knoppi äänimiehellekin. Niin olin silloin 16 ja poliisille oikeus vangita, niin komissaario lähetti mut autovarkauden takia niin Katajanokan lääninvankila Helsinkiin. Ja sä oot aloittanut siinä samassa talossa vartijana joskus. Joo, mä tulin sinne 91. No niin. Ja mä olin vähän vanhempi, mutta 16-vuotiaana ei päässyt vielä vartijahommiin. Mä olin 20. No niin. Joo, ja mä tulin kesätöihin mitään tietämättä vankilasta. Naiseltaan ei saa kysyä ikään, mutta tästä voi jokainen nyt laskea, jos haluaa. Joo, niin voi. Ruutuvihko käteen siellä. Joo. Eli sä niin kun saat tavallaan ihan sieltä pohjalta noussut vankilahierarkiassa. Vähän niin kuin munkin ura meni. No niin. Joo, ja siis ehkä mä kyllä oikeasti pidän sitä tosi isossa arvossa. Niin. Ja sitten vielä semmoinen asia, että mä en edes ollut, mä olin ensin se kesäpamppu tai kesävartija. Niin. Mutta sitten mun niinku työuran ja ehkä sen kannalta, miten mä niinku vangit sen jälkeen on kohdannut ja nähnyt, oli iso se asia se, että vankila palkkasi mut tämmöisen osa-aikaohjaajaksi. Niin. Eli mä tulin siviilivaatteet päällä pari kertaa viikossa ja otin vankiryhmän kuntosalille. Joo. Ja jonnekin. Ja se tarkoitti, että mulla ei ollut mitään virkaa, vaan mä olin niinku vaan minä. Sä olit niin kuin kaveri. Niin, ja mun piti pärjätä. Sitten mulla oli vankila-avaimet ja 15 vankimiestä siinä. Ja joo. Sitten piti niin kuin tulla toimeen ja se oli mun semmoinen niin kuin vankilakorkeakoulu. Joo. Hyvin oot pärjännyt. Ja oot iloisella mielellä tänään täällä. Että kyllä. Ei aina uskois, kun sä tuolla kuljet. Tuossa menee tuommoinen vankien pomo. Niin. Mutta sekin on työtä. Ja sitten, no siellä on iloisia päiviä. Sitten siellä on synkkiä päiviä. Tarttuuko ne synkät päivät sun puseroon? En mä voi sanoa, että ei tarttuisi koskaan. Että niin kuin varmaan tekin tiedätte, että silloin kun ollaan niin kuin rikosten ja päihdepulmien ja kaikkien äärellä, niin tosi monista asioista rupeaa tulemaan aika arkipäiväisiä. Myös työntekijälle siinä, missä niin kuin ihmisille itselleen. Että varmaan ehkä joku keskivertokansalainen, joka ei ole sellaista nähnyt tai kuullut, niin voisi kauhistua monestakin. Että enhän mä sillä lailla, en minäkään, ei mun maailma järky, jos mä vaikka näen kovasti päihteitä käyttäneen sekavan ihmisen eteen siitä. Mutta sitten taas, kyllähän siellä vankilamaailmassa tapahtuu tosi synkkiä asioita ja osa vankien tarinoista on tosi synkkiä. Ja silloin kun sä tuut jostain syystä sitä niin kuin oikein lähelle ja sä näet sen kivun ja hädän ja milloin mitäkin tuskaa ja kenen tuskaa. Niin lakana kyllä väärässä paikassa näet. Joo, siis Vieläkö tehdään itsemurhia vankilassa vuosittain toistakymmentä ennen keskusteita? Eikö ne ole rajuja juttuja? Ne on niin kuin, nehän tietenkin synkimpiä. Onko niitä toista kymmentä vielä? Onko suunnilleen? Mitä osaksi sanoa? Ne laski hyvin pieniin määriin, mutta meillä on nyt muutama synkempi vuosi taas takana. Okei. Ja
niitä on ollut liian monta. Näistä ei kukaan kirjoita eikä puhu missään, mutta niin kuin tuossa eräässä ohjelmassa, missä oltiin tuossa vähän aikaa sitten, niin mun mielestä hyvin sanoit, että se ihminen, kun joutuu vankilaan, niin ennen sitä on jo menty monen suppilon läpi ja turvaverkon läpi, ja sitten se viimeinen pudotus tulee sinne vankilaan, että vangithan on kouluttamattomin ja sairain porukka tässä maassa, niin kuin varmaan monessa muussakin maassa. Mm. Että, ja sitten kun yli 80%, eli yli 4/5 on vakava, monimuotoinen päihderiippuvuus, niin ei oikein voi odottaa mitään suuria voittoja sieltä kautta. Että ei. Jossain päin maailmaa jo puhutaan siitä, että kuinka paljon me itse asiassa vankiloilla hoidetaan tavallaan semmoisia sosiaalisia ongelmia, niin, jotka meidän yhteiskunnassa on. Kyllä. Että rikollisuutta on rikollisuutta, ja sitten on mun mielestä niinku semmoista niin surullista sähläämistä. Niin. Mm. Ja sitten me tavallaan samalla konseptilla hoidetaan kaikki niin, ja toivotaan jotain hyvää tapahtuvaksi. Niin, eli aina sama lääke siis tulee siis semmoiselle niin sähläjälle kuin ammattilaiselle. Niin. Mm. Sitä voi miettiä. Mun mielestä ne ammattilaiset kuuluu linnaan. Mm. Ja sitten nämäkin, mäkin olen tavannut semmoisia tyyppejä linnassa, että oikeasti niiden paikka olisi Niuvanniemen avo-osastolla. Mä oon ollut Niuvanniemessä itse eristettynäkin pitkiä aikoja. Ja mä sanon, että se on mainettaa parempi paikka, kun monia vähän niin kuin kavahtaa sitä. Mm. Siellä on ammattilaiset, valtion henkilökunta, ihan hoitajasta, lääkärin kaikki. Tosi hyvin kaikki hoituu. Mm. Ja munkin pää hoidettiin siellä siihen kuntoon, että mä saan nyt kävellä täällä vapaana. Mm. Niin niin moni on vankilassa, mä tiedän tyyppejä, kun ne kuuluisi sinne. Ja sitten avo-osastolla, niin ne saisi siinä sen, minkä ne pystyy elämään ja tekemään itse. Että vähän semmoista niin kuin tuettua mielisairaalahoitoasumista niin semmoiseen, eikä vankilaan. Mm. Mm. Joo, ja nyt ihan akuutista voi sanoa, että tämän loppuvuoden aikana niin meillä on ruvennut vankiloihin tulee nyt näiden pandemian rajoitusten jälkeen niin esimerkiksi sakkovankeja hirveästi. Ja kyllä mä olen tällä menneellä viikollakin ratkonut jonkun ihmisen asioita, ja sitten kun mä kysyin, että minkä takia sä niin kuin oot täällä, niin sitten kun se luetteli, että hän kerran varasti shampoon, sitten kerran varasti nakkeja, ja sitten toisella kerralla oli joku, niin kuin mietti, että ihanko oikeasti me laitetaan tämä ihminen vankilaan. Ja sitten hänellä oli niin kuin ihan kauheita elämän asioita tapahtunut. Kaikkihan ymmärtää, miksi mä oon ollut vankilassa. Joo. Mutta jos sä varastat nakkeja tai samppoa, niin kuuluuko vankilaa? Mm. Sen takia, että on varaton eikä pysty maksamaan niitä sakkoja. Niin. Mm. Mitä Ali on mieltä? Joo, mä luulen, että tämmöinen yksilöllisempi vankeenhoito olisi parempi. Että ei käsiteltäisi massana, vaan tutkittaisi tämä kaveri, että mitä tämä tarvitsee, että elämä lähtisi raiteille. Ja se olisi niinku sitä vankein hoitoa, sitä hoitosanaa. Jos longin aikaa. Olisiko se longin aika ollut? No longihan oli humaani vankeenhoitomies. Mutta se ei välttämättä aina tarkoita sitä, vaan sillä on ammattiohjaus. Joku voi olla uskon kautta, pappi on se avain hänen elämäänsä, antaa elämänsä Jeesukselle, joku on päihdehuoltoon. Joku tarvii sitten tosi pitkän paikan, kun ei millään mene perille. Mitä mieltä sä oot siitä, että voiko tämmöisiä äärivaarallisia vankeja, pitäisikö niitä päästää ollenkaan ulos? Kun ne tulee ulos, niin 3-4 kuukautta ja taas on joku vedetty nurin ja sitten tullaan sinne kotiin. Mm. Onko se sun, mitä sä niin kuin ajattelit tästä? No äärivaarallinen on tosi hankala määritellä, kuka se lopulta on. Ja sitten kun meihin ihmisiin liittyy tosi paljon sellaisia täysin ennustamattomiakin asioita, mutta kyllä mä niin kuin tunnistan tuosta semmoisen tarinan, että kyllä me vankilaväki, jotka ollaan pitkään tehty, niin kyllä meillä on niin kuin ehkä näin niin kuin 10 hengen luokkaa semmoinen joukko, joista me tiedetään, että on niin kuin isoja ongelmia, että ei mikään tartu, mikään ei muutu, ihminen on jotenkin ei niin kuin kuulu Niuvaan, että Niuva ei ole kiinnostunut heistä, mutta sitten kuitenkaan he ei niin kuin mikään semmoinen niin kuin tolkun asia, mitä siellä vankilassa voidaan tehdä, niin ei myöskään tartu. Ja sitten me tiedetään, että he on niin kuin sillä lailla sairaita, että he ovat vaarallisia. Lauermo Hannu on sanonut joskus julkisuudessa, että että Suomessa on noin 5 vankia, ketä hän henkilökohtaisesti ei vapauttaisi ikinä. Ja mä oon siinä aika samaa niin, mieltä. Niin. Mutta mä oon itse asiassa istunut nyt hiljattain oikeusministeriön työryhmässä pohtimassa vaarallisten vankien vapauttamista. Joo. Ja sitten kun me mennään sinne
perusoikeuksiin ja, niin. ja suomalaisen yhteiskunnan periaatteisiin ja muihin, niin tämä on hirveän paljon vaikeampi niin asia. Jokaisen pitäisi vapautua joskus. Niin, niin. Et kun sitäkään moni ymmärrä, kun mä oon ollut sinun elinkautisen. Nyt sitten moni ihmettelee, että mitä mä teen täällä radiossa höpöttämässä ja tuolla kadulla kävelemässä. Mutta Suomessa, kun annetaan elinkautinen, se on elinkautinen ilman ylärajaa. Mutta kun käytännössä Helsingin hovioikeus vapauttaa alle 20 vuodessa yleensä. Että se on Suomen tämmöinen käytö, ja se on Arkadianmäellä eduskunta määrännyt tämmöisen homman, niin ei se sitten taas meidän kansalaisten vikaa sekään ole. Mutta sitten mä oon sitä mieltä, että tämä toinen ääripää siinä, että jos olisikin sitten kirjaimellinen elinkautinen, tämmöinen jenkkimalli, niin olisi aika tiukkoja vankiloita meillä Suomessa, kun olisi satoja ukkoja, jotka ei vapaudu koskaan. Joo, se, ei sekään varmaan hyvä juttu. Tämä tulee silleen lähelle semmoista ehkä hengellisyyteen usein liitettävää sanaa kuin toivo. Niin. Ja mä luulen, että elämässä ylipäätään niin kuin ihan toivottomassa olotilassa oleminen ei ole kellekään hyväksi. Toivo kuolee viimeisenä. Niin, no joo, mutta sekin voi kuolla, kyllä, jos ei mitään valoa näy. Se viimeisenä se kuolee. Se on, se on semmoinen, mä itse tiedän siitä jotain. Niin mulla oli kuitenkin, vaikka mulla oli EK ja vapautuminen oli jossain kaukana eessä, mutta kuitenkin tiesin, että kun mä vaan nyt tässä joka päivä hoidan hommaa, niin joku päivä mä vapaudun kuitenkin. Mutta sä olit esimerkillisen hyvä vanki. Sä teit duunit, sä kävit lomilla puhumassa 150 kertaa. Kaikki merkit oli hyvät, että ulos ja hyvin on mennyt. No joo, ei voi sanoa, että huonosti. Eikö nämä on onnellisia tapa? Tämmöisiähän pitäisi olla ne. Et silloin vankila on niinku tehnyt sen työn. Joo, ja eli sieltä tulee ihmisiä, sitä, jotka on ja tätä, kunnossa. Tätä, mikä mulla oli tämä mahdollisuus. Eli mä olin avotalossa melkein 6 vuotta. Tein töitä. Kävin siviilityönä lomilla saarnaamassa evankeliumia. Ja mä sitä sanoin, että kaikkien pitää olla evankelistoja, mutta kaikilla on sama mahdollisuus päästä avotaloon kevyempiin oloihin, tekemään siviilityötä ja kuntoutumaan, mutta kun siihen pitää tehdä se oma osuus. Mä meinasin just sanon tuohon Alin aloitukseen, että eihän se vankila kuitenkaan sitä latea, niin kuin, eihän se vankila ratkaissut sitä latea. Hei. Se vankila antoi mahdollisuuden sitten, kun se siihen, niin kuin, että mun mielestä se just semmoisen reilun mahdollisuuden antaminen, silloin kun se suuntaa oikein. Mä aina sanon, että mäkin tykkään työssäni tuupata oikeaan suuntaan, mutta kyllä mä pistän rajan sitten, kun mennään väärään suuntaan. Eihän vankila voi olla ymmärtäjä silloin, kun toinen tekee väärin. Niin, ja kato, eikä mullakaan mitään pikavoittoa tullut. Et mä tulin 07 uskoon, niin mä pääsin, me vielä yli 4 vuotta meni, niin kun mä sain 6 tunnin lomaan. Joo, totta kai. Mutta suunta oli oikein. Niin, mutta se kuitenkin, että se loppusilaus sitten, niin, kysehän on siis luottamuksesta. Säkin tiedät, kun sä oot johtajana myöntänyt lomaa. Sä joudut arvioimaan, että tuleeko se takaisin. Joo, ja jos ei tuu, niin Iltalehdestä soitetaan. Niin, aina välillä. Sekin on hassua. Tuohon voi sanoa, että se on muuten hassua, että kyllä vankilassa sattuu ja tapahtuu paljon sellaista, mikä olisi ehkä isomman otsikon arvosta. Mutta siitä ei kukaan kysele. Mutta sitten jostain Jonni Joutavasta. Niin. Mä ajattelen, että me tiedetään kaikki. Yksikin ihminen, joka, jos se vaan risauksenkaan tekee, niin se on heti tuolla niin kuin, lööpeissä. Että se on joskus niinku hassuakin, miten sitten tapahtuu. Sitten tämä lehtimiesten, niinku, miten ne käyttää häikäilemättömästi hyväksi ja kirjoittavat tahallaan väärin. Mä oon monelle toimittajalle laittanut sähköpostia, että käyttäkää oikeita termejä. Ei se ole mikään vankilasta karkaaminen, jos et tule lomilta takaisin. Se on poistumislupaehtoja noudattamatta jättäminen ja ei se ole mikään karkaaminen vankilasta. Ja avotalostakaan, kun ei voi periaatteessa karata. Ei oikein voi karata. Niin. Joskus joku on karannut. Mutta. Niin se on luvaton poistuminen. Juuri ja sitten Naarallakin, missä mä olin, niin se, että jos haluat karata, sun pitää ensin järjestää itse rundiin. Sitten lähtee siitä, sitten se on karkaaminen, ei muuten. Mennään vähän Raamattuun. Täältä löytyy vankila. Sun työpaikkas löytyy täältä. Okei. Eikö se ole ihmeellistä? Löytyy sunkin työpaikkas sieltä. Joo, psalmi 107. Mennään vaikka tosta. Ja 10. jae. He istuivat pimeydessä ja synkeydessä vangittuina kurjuuteen ja rautoihin, koska olivat niskoitelleet Jumalan käskyjä vastaan ja katsoneet halvaksi korkeimman neuvon. Hän masensi heidän sydämensä kärsimyksellä, he sortuivat eikä ollut auttajaa, mutta hädässänsä he huusivat Herraa, hän pelasti heidät
heidän ahdistuksistaan. Hän vei heidät ulos pimeydestä ja synkeydestä, hän katkaisi heidän kahdensa. Kiittäkö he Herraa hänen armostansa ja hänen ihmeellisiä teoistaan ihmislapsia kohtaan, sillä hän särkee vaskiset ovat, rikkoo rautaiset salvat. Tavallaan voisi sanoa, että kun ihminen tulee kunnolla uskoon tässä, niin alkaa elämässä tapahtua. Ja tunnistitko vankilan miljoon tästä psalmista? No, tänään siinä ei taida rautoja enää paljon olla seinillä roikkuu. No ei, luojan kiitos. Mun täytyy sanoa, että vankilatyötä tehdessä, niin kyllä se, niin kuin, kyllähän me ollaan paljon semmoisen niin kuin kristinuskon ihan niin kuin ydinopetusten äärellä. Ei se ole, ei ne itse asiassa ole niin kuin vierasta, vaikka vankilaa ei nyt millään muotoa niin kuin kirkon toiminnaksi tänä päivänä lasketa. Niin kyllähän suomalaisessa yhteiskunnassa semmoisessa niin kuin siinä ajatuksessa esimerkiksi, miten suomalainen kriminaalipolitiikka ajatellaan, niin onhan siellä niin kuin ajatusta siitä, että ihminen voi muuttua. Että armokin voi käydä ja että ihminen voi muuttua. Kyllähän tätä armosta, kun puhutaan, siis kun mä puhuin tästä EK:sta, että Helsingin hovioikeus hakemuksesta vapauttaa, edelleen hän presidentillä on myös armahdusmahdollisuus, mutta hänhän ei sitä käytä, koska käytännössä hovioikeus tekee sen. Mutta hänhän on muuttanut muiden tuomioita, on tapauksia, on niistä kirjoitettu, että kun on ollut joku vaikea perhetilanne tai tämmöinen, ei ole tarvinnut, että naisen lähtee lusimaan, kun on ollut pieni lapsi ja tämmöistä. Eli tämä inhimillisyys näissä hommissa on myös otettu huomioon. Ja sitähän moni yrittää, niin kuin sitten mä oon huomannut linnassa käyttää, ja sä oot varmaan myös omassa työssä huomannut, että vedotaan just paljon perhesuhteisiin ja tämmöisiin. Ja sitten kuitenkin tarkoituksena on vaan se, että päästäisiin johonkin. Että semmoista niin kuin väärää vääntämistä mä niin kuin en oikein ymmärrä. Että, no mun on tätä helppo sanoa nyt, kun mä oon itse ryhtynyt rehelliseksi, enkä mä oon aikaisemmassa elämässä oikein hirveästi sumuttanut ketään. Kun ihmissuhteen mun mielestä viisi tärkeintä asiaa on luottamus, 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 luottamus ja luottamus. Niin sama se toimii näiden virkamiesten ja muiden ihmisten kesken, että silloin kun se on molemmin puolesta, niin homma rupeaa kulaamaan. Mennään hengellisiin tilaisuuksiin. No. Sä oot pitkän uran ollut vankilassa töissä. Sä oot satoja kertaa valvonut varmasti Jumalan palveluksia siellä vartijana ja esimiehenä. No mun vartijaura oli kuitenkin vain 4 kuukautta, että ei siihen montaa kirkon menoa sattunut. Että Nokallaohan oli hieno historiallinen kirkkotila, joka on jollain tasolla säilytetty vieläkin. On vissi, joo. On. Ja mutta et totta kai siis hengelliset tilaisuudet, ja niin onhan ne nyt arkipäivää. Mähän menin sieltä silloin Pelsolle sitten niin kuin virkaan sitten muutaman vuoden jälkeen, ja Pelsolla sitten taas oli omanlainen niin kuin tämä puoli ja kulttuuri. Siellä kävi aika paljon, tosi paljon niin kuin kylältä ja siitä niin myös ihmisiä pitämässä erilaisia tuolla karjalaiselle terveisiä. Todella lämpimät terveisiä. Kuuntelee tätä ohjelmaa. Joo. Ja Siunainen vangit kuuntelee myös. Tuula Karjalainen tuli mulla Hankasalmen Jari Matila vastaan, tiedätkö, mihin mä olin menossa, se tuli sieltä vessoilta päin, nyt moikattiin, niin hän oli käynyt Naarajärvellä pitämässä tilaisuutta, Naromit oli käynyt. Ketään ei tullut. No, voi ei. No niin. Ei tullut ainuttakaan vankia sinne. Tuula on yksi lämpimin ja herttaisin ihminen, jonka tunnen ja tiedän. Hän tekee sydämellä. Maisa Kunnakselle terveisiä. Hän on muistaakseni Vesa ja Maisa Kunnaksen ja Tuula Karjalaisen joku yhteys. Joo. Okei. Okay. Joo. Mutta tuohon sun kysymykseen, niin mä oon nähnyt jo tilaisuuksia, ja sehän on osa vankilaelämää onneksi. Että nyt kun oli, silloin kun 20 pandemia iski, niin silloinhan oli useiden kuukausien aika, kun kaikki tilaisuudet oli seis. Tai sitten niin kuin tilaisuudet oli vaan verkossa, että vangeilla mahdollistettiin Jumalan palvelukset TV:stä tai jostain yhteydellä. Mutta oli pitkä tovi, kun ei kukaan käynyt missään. Arvaa, mua pyydettiin, kun me oltiin tuolla Huittisissa kotikokouksessa, sinne tuli sitten joku paikallinen vankilaevankelista. Ja se kysyi, että olisinko valmis lähteä Huittisen vankilaan heidän kanssaan. Mä sanoin, no, jos vaan kalenteri käy, niin voin mä lähteä. No, he olivat sitten kysyneet sieltä, niin arvaa, miksi evättiin.
kun oli tämä liian kuuluisa. Että kun kaikki tulee kato katsomaan sitten, niin koko vankila on siinä pienessä tilassa ja tauti leviää, että sen takia ei voi muuttaa. Okei, no niin. Se oli... Ex-criminals. Joiden yö on loppumaton. Tahdon laulaa särkyneille, sillä tiedän luona luojan istuimen. Meillä puolustaja on, kertokaa kansoille maan. Jumala ei petä lupaustaan. Ja heidän kyyneleensä kuivataan. Taivas itkee sokeuttamme. Ihmiskäsi ihmistä lyö. Näinkö jälleen rakennamme ristin puuta, jolle Kristus naulitaan. Näinkö jälleen voittaa yö? Kertokaa kansoille maan. Jumala ei petä lupaustaan. Hän nostaa taas maahan poljetut ja heidän kyyneleensä kuivataan. Vielä hetken taistelkaamme, vielä työhön kiiruhtakaa. Vapahtajan nähdä saamme, kerran luodaan uusi taivas, uusi maa. Eikä ole kuolemaa, kertokaa kansoille maa. Jumala ei petä lupaustaan, hän nostaa taas maahan poljetut ja heidän kyyneleensä kuivataan. Kertokaa kansoille maan, Jumala ei petä lupaustaan. Heidän kyyneleensä kuivataan. Ja heidän kyyneleensä Criminals, isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Täällä jatkaa Kaisa Tammi. Mä vieläkään muista kuin Hämeenlinnan rikoskeskuksen. Rikosseuraamuskeskuksen johtaja. Nykyään siis ei enää ole vankilan johtaja ollenkaan. Niin. Eli jätkät saa tehdä ei mitään niitä huvittaa. Joo. Ei ihan niin. No niin, siellä vankilassa kuunnella terveisiä sinne kaikille.
Joo. Otetaan vähän raamattua. Meillä tässä onkin ollut nyt tänään kaksi vankien mieleistä vierasta, Kaisa ja sitten rikosylikomissaari. Tero Haapa. Mä tykkään, mä veikkaan, että tästä Kaisasta ne tykkää enemmän. Tykkää, ja syytä tykätä, muuten ei lomi tuu. Niin. Okei, täällä lukee näin, ja kun saavuttiin paikalle, jota sanotaan pääkallon paikaksi, niin siellä he ristiinnaulitsivat hänet sekä pahan tekijä toisen oikealle ja toisen vasemmalle puolelle. Ja mennään täältä vähän yli sitten. Siellä oli kaksi ryöväriä Jeesuksen molemmilla puolilla ja siinä sitten sanoo toinen vastasi ja nuhteli häntä ja sanoi, etkö sinä edes pelkää Jumalaa, sinä joka olet saman rangaistuksen alainen. Me tosin kärsimme oikeuden mukaan, sillä me saamme mitä meidän tekomme ansaitsevat, mutta tämä ei ole mitään pahaa tehnyt. Ja hän sanoi, Jeesus muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Niin Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, tänä päivänä pitää sinun olemaan minun kanssani paratiisissa. Eikö se ole valtava armo? Mm. Eikö tämä ole niin kuin käsittämätöntä ihmisille? Missä kohtaa ne kävi kasteella? Ei tarvitse kasteelle mennä. Siitä ei ole kysymys. Mutta se Jumalan armo, että moni voi sanoa, että eihän noin saa toimia. Niin, ja se on välitön. Niin, se oli välitön. Mm. Se riitti usko ja pyysi armoa. Ja Jeesus armahti. Ja hän on tullut antamaan anteeksi syntejä ja muuta. Sä oot nähnyt vankiloissa monien ihmisten tuleva usko elämä on muuttunut. Ja varmasti ajattelet, että vankilapastorit on hyvä virka ja se pitää säilyttää. Kerro jotain tästä. Mitä ajatuksia tämä herättää? Onko siitä ollut mitään suuntaviivoja? No, aika ajoinhan siitä puhutaan, että onko pastorien syytä olla nimenomaan risen virkamiehiä vai pitäisikö niiden olla niin kuin kirkon ja sitten ikään kuin lainassa siellä vankilassa ja niin edelleen. Ja mä ajattelen, että onhan siis pastorilla, pastori on varmaan niitä sellaisia vähän kuin instituutiokin, että tarvitaan, että vankilassa on yksi huone, jonka oven takana pastori on olemassa. Se merkitsee muutakin kuin sitä, mitä apua hän antaa kullekin vangille. Se on myös niin kuin koko siinä järjestelmässä tosi tärkeää. Tekin tarvitte apua. Näinpä juuri. Se on myös henkilökunnalle tärkeää. Ja pastoreilla on tietenkin yksilöllisiä tapoja, miten he sitä sanomaa ja sitä armoa itse asiassa tuo sinne niin kuin arkeenkin. Ja sitä, no joo, sitä kaikkea. Mulla kävi niin, että mä kuulensin Kakolasta punkkeri Riihimäkeen, niin Lauri Pappi tuli mun selliin ihan ilman mitään vartioita ja siitä lähti mun vaellus periaatteessa. Tammi oli hyvä jatko. Joo, eli siis pastorit on tosi tärkeitä ja meillä tarvii olla. Pastorithan sit myös organisoi paljon niin kuin erilaisia vieraita, hengellisiä vieraita ja järjestää erilaisia tilaisuuksia. Toki huolehtii myös niistä asioista, mitä ylipäätään seurakunnassa, jos joku haluaa käydä rippikoulun tai muuten tutkia raamattua tai mitä se kullakin on, niin tavallaan, ja sitten ne luottamukselliset keskustelut, rukoilut yhdessä ja kaikki. Mä olin tässä hiljattain vankilalähetyspäivillä. Ja mä sinne vein niin kuin risen tervehdystä. Ja mun täytyy sanoa, että mulla on viime vuosina semmosia, mä oon tavannut semmosia yhdenlaisia äärimmäisen erikoisia vankeja, joka on ollut mulle niin kuin tosi pysäyttävää. Oikeastaan alleviivannut oikein viimeisellä tavalla sitä, että vankilaan ei mitenkään tule pelkästään vaan pahat ihmiset, vaan ihmiset, joiden niin kuin tilanteet, taustat on niin kohtuuttomia, että sitten he ovat yhtäkkiä vankeja. Ja nämä ihmiset, kehen mä viittaan tässä nyt, niin, jotka niin kuin teki tästä mulle tosi totta, niin oli tämmöiset, mä törmäsin niin kuin naisvankeihin, jotka oli osoittautunut, että ne on niin kuin pakotettu rikokseen. Eli ne oli tämmöisiä ihmiskaupan uhreja, jotka on niin kuin pakotettu esimerkiksi salakuljettamaan huumeita rajan yli. Ja todellakaan heidän ei ole ollut enää mitään valinnan mahdollisuuksia. Ja se riisto, hyväksikäyttö, alistaminen on ollut niin kuin karmeinta laatua. Ja niiden naisten kohdalla ne tulee toki hirveän erilaisista maista, erilaisista yhteiskunnasta. Niin niiden kohdalla, kun tuli ihan niin, että ei niin kuin tiennyt enää, että mitä voisi tehdä, kun ihmisillä oli sellaisia oireita, että he pyörtyivät niin kuin henkisestä tuskasta, he vaan pyörtyivät, koska oli niin paha olla. Tai he näki sietämättömiä niitä raiskauspainajaisia, joita he oli kokeneet, niin heidän olo oli niin sietämätön. Niin mä sanoinkin siellä vankilalähetyspäivillä, että sitten kun ongelmat on niinku tarpeeksi isoja,
niin sitten on tavallaan otettava kaikki voimat käyttöön. Mm. Ja mä koin, että vaikka mä oon niinku maallinen virkamies, niin mun oli mietittävä, että mistä tämmöinen ihminen voi saada enää niinku uskon siihen, että tätä elämää kannattaa jatkaa, kun elämä on oikeastaan vaan pelkkää kärsimystä. Et niillä ihmiskaupan uhreilla on tavallaan jäljellä enää henki, mutta ei mitään muuta. Niin sitten esimerkiksi semmoinen pastori Keskitalo, muistaakseni, on semmoinen, joka on niin kuin poistaa näiltä, jotka tulee Afrikasta, joille on tavallaan tehty kirouksia. Mm. Ne uskoo niihin kirouksiin kovasti, että ne ei uskalla vastustaa niitä hyväksikäyttäjiä tai muuta. Niin, niin tämä Keskitalo rukoilee niitä pois. Ja mä oon siis pyytänyt hänet apuun joskus, että kun ei niin kuin mikään muu auta. Samoin ylipäätään tarjota sen hengellisen niin kuin avun tai yhteys seurakuntaan tai yhteys... niin kuin, niin mä oon sitä tehnyt, vaikka ei se ole kuullut mun niin kuin mihinkään työhön, koska joskus mä oon vaan nähnyt, että ei ole enää mitään. En mä keksi enää mitään muuta. Toi on ihan oikea linja. Kyllä. Se toimii. Kyllä ihminen voi olla kirottu ja ne murtuu Jeesuksen nimessä ja veressä. Mm. Se on ihan varma. Ja sitten tämä, niin mä oon nähnyt tämän. Joo. Ja sitten tämä papin virka olisi syytä säilyttää joka talossa, koska pappi on ainoa virkamies, kellä on ehdoton vaitiolovelvollisuus kaikissa asioissa. Mm-hmm. Lääkärille, kun puhut, tai hoitajalle, niin se koskee vain rikoksia, joista on säädetty maksimissaan 6 vuotta tai jotain. Mm. Jos on esimerkiksi törkeä humoisen rikos, kerrot siitä hoitajalle, hoitaja todistaa, kun siinä on 10 maksimi, niin kakku heilahti. Mutta papille voi tavautua, sen ei tarvitse kertoa kellekään. Joo, ne menee hautaan. Mm. Ja varmasti tämmöinen ripittäytyminen, jos on tehnyt pahoja asioita, niin sä ajattelet, miten ne pahoin voi linnassa. Niin, ne oot nähnyt. Kyllä. Kun nyt on papin luona, niin sieltä voi tulla hengottelija, se voi olla, että se on antanut elämänsä Jeesukselle, ja se voi sanoa sullekin, alkaa lyömään kättä päälle ja sanoa, että mä en enää diilaa täällä, ja mä alan elää kunnolla ja haluan töihin avotaloon. Eikö nämä ole ihania hetkiä? On. Ja se voi olla se hengellisyys, olla se papin läsnäolo, niin, ja Jeesus on siellä. Ja sitten jos on semmoisia, missä tarvittaisiin, että viranomais, poliisi toimii sun muuta, niin pappi voi suositella niitä. Jos kaveri sitten taipuu siihen, niin voi niinku ohjata, että voi näin tehdä. Mutta pappi ei lähde vasikoimaan, kun sanotaan suomeksi. Se ei kuulu hänen toimenkuvaansa, mutta hänelle voi uskoutua. Ja se on hirveetä, jos ei ole ketään, kelle uskoutua, niin se on myös kauheeta. Mä tiedän jotain siitäkin. Millä sä, Kaisa Tammi, itse pidät työkuntoisena, sä oot hirveän iloinen ja reipas ja tommonen, niin millä sä saat tämmöisen positiivisen energian, voisi sanoa näin? Siihen on tosi monia asioita, mutta ei se ole mitään yksinkertaista. Ja ehkä tässä kohtaa on aina hyvä sanoa, että meistä iloisimmatkin saattaa kantaa aika isojakin taakkoja. Että se on, mä luulen, että tuolla vankilamaailmassa, missä usein pidetään kasvot. Siis kasvojen säilyttäminen on kaikkein tärkeintä, eikä voi näyttää sitä haavoittuvuutta, niin ehkä tässä munkin iloisuudessa voi joskus olla vähän sellaista opittua, että se on tällainen tapa. Mutta en mä nyt myöskään sit ole toivoton, että ehkä mä jotenkin, mulla on joku syy, miksi mä oon siellä vankilassa töissä. Ja se, mulle työ on enemmän kuin vaan, että jostain täytyy saada palkka. Mä tunnen paloa niin kuin siihen työhön jostain kummallisesta syystä. Ja se ehkä liittyy siihen mun, olen mä sitä nyt näin vanhana jo ehtinyt miettiä, että jotenkin se oma lapsuus, joka oli vähän sellainen heitteisä ja paljon ihmisiä, joilla oli paljon ongelmia, oli paljon mun ympärillä, niin mä jotenkin mä opin, tietenkin tietyllä tapaa mä tavallaan jouduin kokeen paljon sellaista, mitä ei pitäisi lapsena ehkä kokea. Ja sitten toisaalta mä oon niinku kääntänyt ne niinku oikeasti, ihan oikeasti voimavaroiksi. Et tavallaan, niinku, että mä käytän sitä, mikä mulle annettiin. Mä en ois se ihminen, mikä mä oon ilman sitä mun lapsuutta. Ja nyt vankilassa sattuu olemaan niinku mulle semmoista paljon semmoista tuttua. Ja sitten mä osaan siellä mielestäni tehdä, niin se antaa mulle niinku sitä hyvää voimaa, että tää, vaikka se on rankkaa se työ, niin mä kuitenkin tunnen, että mä teen oikeiden asioiden puolesta töitä. Ja sitten mulle on iso asia, kun mä näen, että ihmiset nousee jaloilleen. Ja niistä tulee, niinku, sä puhuit pahantekijöistä hyväntekijöiksi, niin mä oon nähnyt sitä. Okei, olikin jo entinen linnanjätkä. Ei, ja mun vaimo oli 8 kertaa, en viitti nimeä nyt sanoa, mutta oot ilmeisesti hänelle joskus ovi laittanut kiinni. Näin hän muisteli, mutta hänkin on jo 14 vuotta ollut vapaalla ja aikoo olla loppuelämänsä. Semmoinen kysymys jää tähän väliin, että
En kysy, miksi vankilas huumeita, vaan että mistä päin sä oot kotosi muuten? Mä oon käynyt alun perin lapsena syntymässä niin kuin Hämeessä Tampereen vieressä. Aha. Ja kannattanut pienenä Tapparaa. Miksi sä sitä enää kannata? No nyt mä oon nyt, isot kannattajat on nykyään. Mulla on neutraali suhtautuminen tähän. Minkä takia? No mä, varmaan kun mä kävin pohjoisen kierroksen, niin mä jotenkin tykkäsin kannattaa Kärpät. Ne silloin nousi jotenkin isosti. Voi että. Mutta siitä mennäksemme takaisin, niin sitten oikeastaan mun lapsuuden ja nuoruuden mä kasvoin Espoossa. Okei. Okay. Ja sitten mä Espoossa Matin kylässä ja mä satuin vaan semmoiseen lähiövaiheeseen. Silloin niin kuin 80-lukua oikeastaan elettiin, kun mä oon ollut toisella kymmenellä, niin siellä sattui ja tapahtui. Mm. Ja sitten mä satuin vielä sellaiseen nurkkaan Matinkylään, missä... Matinkylässä oli legendaarinen jäähalli, on vissiin vieläkin. Mä oon siellä parkkipaikalla nähnyt aikanaan niin Suomen hienoimman rekisterikilven. Okei. Okay. Se oli Ahvenanmaan kilpi ja siinä luki Tappara. No niin. Okay. Et mennyt tarjoaa 25,000 euroa, sanoit, anna tämä mulle. Siellä oli markka-aika. Okay. Joo, siellä oli myös kuplahalli. Mä oon myös taitoluistellut. Mä oon siellä taitoluistellut siellä kuplahalli. Sitten se aina välillä tippu koko halli päälle. No niin. Meillä on yleensä vierailta tapana kysyä, jos tulee viranomaisia tai näitä. Mm. Miten sen lahjusten kanssa? Sua on yritetty varmasti ostaa. Joo. Eikö se kuulu vähän ammatikuvioon? Jollain tasolla joo. Et ensinnäkin voi sanoa, että ylipäätään tämmöisessä työssä joutuu oppiin siihen, että ihmisillä on ketuhäntä kainalossa. Että tavallaan niin kuin, ja se on tämän työn ehkä myrkky, koska tavallaan se semmoinen usko semmoiseen vilpittömyyteen niin alkaa niin kuin mennä, kun ei koskaan oikein tiedä, että millä agendalla tämä nyt on. Miksi me puhutaan tästä? Miksi se puhuu nyt näistä lapsistaan mulle ja minkä takia se nyt heittää tämän kortin tähän? Mutta ihan varsinaisessa lahjonnassa, niin ihan mun työuran alussa, kun mä olin parikymppinen nuori tytön hupakko, niin semmoisen kohtuullisen myöhemmin tunnetun järjestäytyneen rikollisuuden pomomiehiä niin oli samaan aikaan nokalla pari veljestä taisi olla. Ja siinä oli ihan semmoinen, että mua kyseltiin, että miten mun oma talous kestää opinnot ja olisiko mulla käyttöä lisärahalle ja sellaiselle. Se on tunnustelua on niin kuin tehty, mutta se on ollut mulle hirveä, että mulla on sellaisia tiettyjä periaatteita ja sitten se on esimerkiksi sellainen yksi periaate, jossa mä osaan kyllä isosti hymyillä ja sanoa, että mä en tosiaankaan kaipaa lisärahoitusta. Niin, pankista saa opintolainaa. Niin saa. Ja nyt et ainakaan liksa on noussut niistä ajoista. Niin. Joo, nyt on turha tulla ostamaan. Täytyy olla kyllä isot tarjoukset, enkä mä, ja sitten plus mä tiedän, miten myrkkyä rikollisuus on. Mm. Mutta on vartijoita, jotka vie kamaa linnaa. Eikö se ole ikävää? Ei nyt enää hirveästi varmaan nykyään, mutta on ollut. On ollut. Tiedetään. Niin. Mutta eikö se ole ikävää? On. Se on vaarallistakin. On. Surullinen tapaus, mikä oli sehän Sörkässä silloin aikoi sitten, niin kun mun kaveri, kun siltä palo puhelin Sörkästä, niin aamulla vartija toi uuden, se on vähän varovaisempi. Niin, ja sitten muutenkin, niin sehän... Niin se käy itse, ne tekee itsemurhaa. Se tappoi itsensä se pamppu, niin, se jäi kiinni. Niin, ei kestä sitä. Se jäi kiinni siitä niin suuri häpeen, se tappoi itsensä. Niin. Se on sellainen surullinen tapaus. Eikö ole järkyttävää? Niin siis tässä näkee, että miten vaikeaa ihmisen on oikeastaan, on kuinka kipeätä tekee, kun tekee pahaa. Niin, kyllä. Et se ei ole oikeasti helppoa, ja siksi sitä turrutetaan päihteillä, sitä turrutetaan kaikella. Niin, ja mä ajattelen, kun mä jäin siitä mun viimeisestä jutusta kiinni, niin kuinka ne painoivat koko menneisyys, ja mä niinku tavallaan ymmärrän tämän nuorison fiiliksen, kun ne ihailee tuommoisia jenkki-gangsteräppi-hommia sun muita ja luulee, että se on jotain niin kuin tämä nyt drive-by shooting ja läpä, mutta kun ei, se vaan nakertaa koko ajan sitä, ei se löydy sitä kautta se onni. Mm. Minkälaista on paimentaa naisvankeja? No mä oon tietenkin molempia naisia miehiä ollut monenlaisissa laitoksissa töissä ja johtajanakin. Naisten kohdalla näkyy se, mikä niin kuin rikollisuudessa ja päihdemaailmassa näkyy, että naisen asema on kyllä niin kuin vielä kurjempi usein, että kun se valta ja voima yleensä tuppaa olemaan niillä miehillä, niin ja naisten jotenkin niin kuin, ne menee niin monella tavalla rikki ja usein niin kuin naiselle on ehtinyt tapahtua tosi paljon ennen kuin ollaan vankilassa, että ja naisten ja miesten ehkä ero mun mielestä vankilaan tullessa on usein se, että naisille se pahantekijä on usein tosi läheltä. Siinä missä miehillä on
perheväkivaltakokemuksia, voi olla lapsena kokenut kotona, mutta miehillä on tosi paljon myös sellaista niin kuin riitapukari, niin kuin vihollisten kanssa taistelua, mutta naisilla se on usein niin, että ensin se on ne omat perheenjäsenet, sitten ne on joku puoliso, poika, ystävä, mikä ikinä. Ja sitten siihen, kun naisille hirveän usein siihen liittyy niin kuin myös seksuaaliväkivalta. Tuliko sulle koskaan kyyneleitä, kun sä teidän tarinoit kuunnellut? Mä oon itkenyt monet kerrat. Mites? Sä olet ihminen. Joo. Siinä missä kaikki. Kyllä. Mitä mieltä olet Afganistanin tilanteesta? Nyt ei saa mennä uimahalliikaan enää nainen, jos on nainen. Se jo kuulostaa niin absurdilta. Missä on tämä, mikä tämä liike nyt on nämä? Talibanit, kun niin, oikeudet vallassa. Joo, se on kamalaa. Ei saa, tytöt ei saa käydä koulua, ei saa, puistot saa istua julkisesti ja ihan niin kuin, sanoiko ne jopa niin, että naiset on eläimiä, vai miten se jotain on? Siihen. Mikä on Suomen vankeenhoidon tulevaisuus ja miten sä haluaisit kehittää sitä? Tätä voidaan muuten rukoilla sitten. No, se vähintään on tarpeellista. Tätä on tosi vaikea kysymys. Ensinnäkin vankiloissahan toteutetaan sitä, mitä viime kädessä päättäjät päättää. Ja yhteiskunnassa on pelottavalla tavalla semmoista koventuvaa asenneilmapiiriä. Kuvitellaan, että kaikki on itsestä kiinni ja että kovat rangaistukset jotenkin ratkaisisivat kaikki ongelmat. Suurin osa vankilassa on surullisia tapauksia, joiden kohdalla rankaiseminen on varmaan yksi osa yhteiskuntajärjestystä, mutta ei sen sitä ongelmaa ratkaise. On, juurisyyt on muualla. Joten mä ajattelen, että mä toivon, että Suomen vankilat säilyy inhimillisinä, niin kuin ne nyt pääsääntöisesti nytkin on. Mutta meillä on paljon tekemistä, että sä puhuit itse siitä yksilöllisemmästä, niin kuin, että pystyttäisiin kattoon, niin kuin, että mikä tämän kohdalla. Joo. Ja käyttää niin kuin kaikkea sitä palettia, kyllä, mitä on. Joo. Ja siihen mä ajattelen, että jotain sellaista, mä toivon, että meillä säilyy inhimillisen kokoisina yksiköt. Jotkut tykkää ajatella, että mentäisiin ne suuntaan Viro, jossa on vain 3 vankilaa kaikissa 1000 asukasta. No, kun eihän se, puhuttiin näistä sakkovangeista, niin eihän se kuukauden, 2 tai 3 sakkovankia, se ei siinä kerkeä saada mitään asioita kuntoon. Ei. Niin kuin, siinä on ihan turhaa laittaa tämmöisiä nakkivarkaita linnaan. Niin, joo, ja sit täytyy kyllä sanoa, että nyt kun ollaan katsottu niitä ihmisiä, ketkä tulee nyt, kun ne on ollut 2 vuotta, että niitä ei kukaan noukkinut mihinkään tuolta kadulta, niin ne tulee niin hurjassa kunnossa, että niillä on murtumat ja niillä on sairaudet hoitamatta, ne on niin kuin melkein kuoleman vakavissa tilanteissa. Et sitten niin kuin vankila oikeastaan aika menee siihen, että saadaan nyt ihan vaan niin kuin paikattua se mies tai nainen niin kuin johonkin kuosiin, et puhumattakaan mitä siellä pään sisällä ja sydämessä on, niin ne on niin hurjia kohtaloita, että kyllä niin kuin kovat rankaistukset ei nyt heitä pelasta. Viedäks vangeista suurin osa polttaa ilmeisesti? No aika nyt paljon. Ei saa kohta polttaa, niin, nyt me esitetään. Miten tämä käytännössä ratkaistaan, kun melkein aika moni vetää röökiä tai säärikäärii sätkiä? Niin, ulos pitäisi päästä useammin sitten. Niin. Onko se ikkuna auki ja pää ulos, ristikkoa vähän levennetään? Ei kyllä, siihen ulkoiluun se täytyy liittyä, että ne tupakkakäynnit täytyy sitten järjestää. Ja siinä varmaan joka vankilassa sitten on vähän omanlaiset käytännöt. Ja hermot kiristyy. Voisiko mä haastaa vankilan oikeuteen, kun mä oon 40 vuoden aikana altistunut savulle, vaikka mä tupakoin? Ei, koska se on ollut ihan niin kuin lainmukainen tilanne. Äläs nyt, rahaa tänne ja nopeasti. Tää on aika erikoisia juttuja, tällaiset asiat. Joo. No sitten niin sä saat lähettää nyt vangeille terveisiä, vankilan johtaja. Yes. Entinen sellainen. Ja rikosseuraamusalueen. Joo, keskuksen johtajana. No, mä toivotan kaikille, niin kuin, toivon semmoista niin kuin viisautta ja voimaa tuleviin päiviin. Rauhallista joulua. Ja se myös. Se on hyvä toivotus. No, mites omaiset, kun kuuntelee tätä ohjelmaa, niin miten sä heille lähetät terveisiä, kun sä oot tämmöisessä välikädessä siinä? Omaisen rooli on varmaan usein jopa tukalampi kuin vangin, tekisi mieli sanoa. Et siinä on niin monenlaista huolta ja ainakin vanhemmilla. On ja häpeää ja kaikkea murhetta. Että, mä ajattelen aina, että ehkä omaisille voisi sanoa, että muistakaa pitää itsestänne huolta. Että kukaan muu ei sitä tee. Ja jokainen lopulta täytyy, niin kuin, että voi tukea toista niin kauan kuin jaksaa, mutta ensin pitää huolehtia itsestä. Joo. Kiitos
Kaisa Tammi tästä mielenkiintoista haastattelusta. Siunausta sinne vankiloihin ja siviiliin ja joka puolella. Myös Riseen terveisiä, että kuunnelkaa näitä ohjelmia. Mites tämä uusi johtaja pärjännyt? Kujalla vai mikä hän nimi? Onko se hyvä mies? Paljon. Sillä on ollut puuha ainakin, kun niin. Monen muista ollut. No niin, terveisiä myös sinne Kujalla. Mutta nyt tärkein asia. Tämän ohjelman tärkeä asia on se, että ihminen antaa elämänsä Jeesukselle. Niinpä. Ja siinä vankikin muuttuu. Tulee ihan toisenlainen mies. Ja mustaksi muuttuu. Ei, kyllä se on nyt toisinpäin. Nyt late muisti väärin. Eikö se niin, että Jeesuksen veri puhdistaa kaikista synnistä? No, se on totta. No niin, nyt on mahdollisuus. Rukoile lyhyesti perässä. Tänään tämä rukous on julistaa Jeesuksen nimessä veressä sun synnit anteeksi, saat syntyä uudesta ylhäältä. Ihan yksinkertainen juttu. Ja toimii. Tästä me ollaan esimerkki. Kyllä. Jeesus, tahdon antaa elämäni sinulle ehdoitta. Anna anteeksi minun rikokseni ja syntini. Puhdista minut pyhällä verelläsi ja tee minusta Jumalan valtakunnan perillinen. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit tämän perässä sydämessäsi, niin sai Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen veressä julistaa sinun syntisi anteeksi. Saat kokea ilon, vapauden ja rauhan ja saat kokea uudesti syntymisen ihmeen. Aamen. Onko Kaisalla latella vielä tähän loppuun? Tiedätkö sä Kaisa, että on olemassa biljardipeli nimeltä Kaisa? Tiedän. Okei. Mutta Kaisa on hyvä vanha suomalainen nimi. Mä oon ihan ylpeä tästä. Taitaa olla. Lähetä palautetta X-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.